Valla ei oikein ole nyt tykästynyt tähän osaansa tässä meren tutkimuksessa, että haluaisi vähän enemmän osallistua. Täällä veden kirkkaus aika mahtava, vaikka lähestytään elokuun puoliväliä. Mitäs ne tällainen hylkeet susta näyttää? Onko ne vähän koiran näköisiä? Taitaa olla vähän koiran näköisiä mustakin vaan vesikoiruja. Vesi on kirkasta. Mä veikkaisin, että tommonen 5 metriä on näkyväisyys. Ainakin se on näin elokuun puoliväliin tosi hyvä. Ja sukelletaan. Vauhilla mennään tällä kertaa nyt. Tässä on ollut huikea hieno hetki hylkeiden parissa. Mä oon ihan tässä parin 30 metrin päässä hylkeistä ja uteliaana pyörii tuossa nämä nuoret hylkeet. Ja mä ensimmäistä kertaa kokeilin tätä vedenalaista dronea, että miten nämä hylkeet reagoi siihen. Ja niin kuin mä arvelin, ne oli tosi uteliaita. Ne tuli vanhempien varoituksista välittämättä katsomaan aivan linssi eteen tätä ihmeellistä vekotinta. Aivan mieletön hetki. Siellä nuoret hylkeet on nousemassa yöpuulle. Meriharakka siinä kans valmiina yöpuulle. Niin on minäkin. Eiköhän lähdetä saarelle.